No niin, terve. Joo, kello on 3:20 aamulla. Saanut nukuttua, niin arvelin lähteä pajalle vähän lämmittämään. Täällä on taas menossa uutta projektia. Eli tuommoista pienempää maitolaituria arvelin lahjaksi tehdä yhden tuommoisen illalla aloittelin sitä vähän sen. Tää on pienempi kuin se edellinen. Tää menee lahjaksi sitten. Joulu tulossa. Joo, päivä alkaa. Kahvia on. Keitin pikkasen äkkiä tuohon termosmukkiin. Tuleethan se pitäisi tuohon laittaa. Jatko tätä projektia. Viis 20 on kello nyt. Kävin lisää hakemassa kahvia, että Valtra mukii. Tekasin tuon pikkumaitolaiturin nuo nurkka ja räästäs nuo kaikki vuoroaavat ja sitten nuo oviaukorimaat ja maalasin ne. Seuraavaksi tehdä tuohon aluslaavat tuohon katoaluslaavat ja sitten mitä siinä sitten voi tehdä, ei ole maalia tuohon nyt, millä tuo maalataan, ei tulekaan punaiseksi tällä kertaa. Niin, sitä jalustahan voisi käydä tekemään kanssa. Joo, kello on 7:20 suurin piirtein, uuni on lämpimässä. Hämmentää sitä ja työt jatkuu vielä vähän aikaa pajalla. Saisi tuo pikkusen maatilaturin maalasta valmiiksi. Kunhan päivä valkenoo kunnolla, niin sitten ottaa noita halakoja sisälle ja saunapuolta. Kello tulee 10. Meinasin, että otan tuolla Valmetilla noita puita ihan enemmän nyt kerralla, mutta pitää sanoa, että ei pysty kyllä. Se on vähän enemmän kuin tekköön, niin sitten se kostaantuu taas. Kostaantuu tuohon selkä. Kyllä koskoo niin kovasti nyt selkää, että pitää sisälle mennessä vie vähän tuolla kottikärillä nyt ja katsoa. Kykeneekö sitä tänään enää tekemään mitään. Valmettikin ottaa, pitäisi perehtyä siihen hehkuhommaan. Mut eipähän sillä mikään kiire. Lähtöä se tuolla lämmittämällä käyntiin kyllä, jos ei muuta, eikä tuo nyt vielä kovin kylmää ollut vanhukkaan. Pitää siihen toisena päivänä katsoa kerkeskö viikonloppuna huomenna asioita kaupungissa ja kaiken näköistä. Pitää vähän ottaa kottikärillä noita halakoja.
purkataan tuossa matkan varrella tuota. Maatonlaituri. Se on huomattavasti pienempi, vaikka se tällä sisällä aika isolla näyttääkin. Mihin vaiheeseen sen sai nyt? Eli se on nyt... maalia vailla ja huopa. Ja sit paikalleen no vuorolaut. Nytkin auttaa tuossa. Vähän on saanut ehkä en olla pienempi tuo katto, mutta eipähän. Että ehkä vähän näyttää vielä isolta, kun tähän tulloo vielä. Muuttuu tää väri, nyt ei tulekaan punainen, tulloo eri värin. Nyt vuorolaavat tulloo tähän kulmiin. Musta huopa ja tähän tulloo valkoiset laavat kiertämään. Katsotaan sitten, kun se joskus edistyy. Huomenna kaupungista tuu sitä maali. Nyt halot sisään ja leppeämään. Joo, lounashetkihän se on. Lounashetki, katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo. Vähän aikaa huilasin kelloon tulloa nyt kohta 12:30. Pakkohan se on jossain vaiheessa syödäkin. Kyllä pitää sanoa, että riisissä ei ole mitään vikkaa, mutta nämä valmiit nämä kastikkeet, näitäkin mikä pataaksi tää on nimeltään, niin näitäkin on useampia erilaisia, mutta kaikki maistuu ihan samalla. Kun koittaa laittaa jotain lisää häysteitä itse sinne sekkaan, niin ei niistä saa kyllä nälkää syö, mutta ei ole mistään kotoisin. Tässä edellä. Tehty. Munaa marinoituja kanansuikaleita ja sitten tuo kastike vaan heitetty tänne sekkaan, niin ei nää kyllä ole mistään katossa. Joo, ei taida tänään tarvita kyllä ihmeitä hommia enää tehdä. Hyvä, kun kävelemään pääs. Ja se posti käy kyllä jossain vaiheessa yrittää käydä kahtamassa. Mut ei tää niinku kovin minkään näköistäkään ole, vaan miltä tää näyttää teidän mielestä? Koiraruuat. Ei oo kyllä koira. Kissaruokakin on paremman näköistä kuin tää. Veikkaan kyllä, että ei oo paremman makuusta. Eiköhän tää kissaruoka. Mä oon voita kuitenkin. Joo, ei siinä mene lounastan tässä ja kahtoo yrittääkö sitä jottaa vielä väkerte tänne. Joo, kello tullut 3:30 nyt tässä. Takka vielä lämmitti. Tähän ei ole muutaman päivän ajettu lämmitten. Tuulo ulkona ja aika vilakka on sillä lämpimän puolella kuitenkin.
vähän lämmitti tätä. Kahata syttyy, kun se siitä taitaa lähteä. Joo, syttyys. Olette lähtee vähän ulos varmaan kävelemään. Kyllä se vaan pimeä on viiden aikaan. On pimeä. Joo, mikäs täällä on tilanne, pikkasen lämmitin tuota uunia vielä, kuivaa nämä maalit tästä maitolaitosta. Joo, kello on nyt 5 suunnilleen. Siellä on vielä yksi tuommoinen isompi, hän kääntää pallaa. No, pitää tulla myöhemmin vielä, saa vielä, ennen kuin on tuo palannut, niin peltiä kyllä kiinni. Myöhemmin uudestaan. Haha, täällä taas. Että pian sen myöstä ikinä eroa. Kello huutelu on 7. Laitan tuossa vähän pyykkiä vessuun. Se laittaa tuo sauna varmaan seuraavaksi. Näkyykö täällä tullut? Toimiiko täällä valot? Toimi. Sauna lämpimää. Otetaan tuosta tuommoinen sytytyspussi. Sauna lämpimään ja tässä pitää olla tämmönen pölökky tässä oveessa, yksi meidän kissoista, niin tykkää käydä vääntämässä yöllä torttuja tuonne lauteihin alle muuten. Sitten tää on tässä edessä, niin sitten ei tiedä mihinkään. Se on tuo lauteihin alue, niin on hirveän mukava paikka. Hauskahan siellä onkin sitten kippelä selällä tonkin ja niitä torttuja pois. Joo, saa lämpimää ja saa rummaa tossa. Kestääkö se siinä? Vähän aikaa. Saa lämpimää. Saunan rummautta ja sitten se alkaa kaikki olla kohta yöpuvaa. Tässä on tää tuohiakin niin paljon, ei se tarvitse tätä sytytyspussia tällä. Joo, on mustana. Sormi on musta. Mm.
On tälleen 3.20. Kolme vähän jälkeen heräsin tuossa. Tahtoo ruveta jo ramaasemmaa. Kyllä se on musta. Nyt se vasta musta. Joka päivä. Nyt onkin hyviä sytykepuita. Ihme, jos ei syty. Pieniä tikkuja. Joo, siinä on tuota... Lähteekö se vaan? Veto on hyvä ainakin tässäkin. Niin, niin siinä on vahva tuo eteläinen pimeä kiuas. Tämmönen pyöreä mallinen tai vesisäiliö tuossa ympärillä. Tää on puulämpö. Puulämpö siihen aikaan teki kotaa, mikä tää on. Kotaa famiili, kun tää oli nimeltä. 30 litran vesisäiliö. Niin vahva kiuas. Tää on nyt... Otahan nyt 10... 12 vuotta vanha, kun tää on. Ja on muuten kovalla käytöllä ollut. No laske silleen, jos... Mitähän sitä nyt vuoteen lämmittäisi? Kesällä nyt ei tule lämmitetty tässä. Aina helteen aikaan. Joka päivä ei kyllä, mutta välillä käyvää tuolla rannassakin. Mut kyllä tää niinku talvisaikaa ja syksyllä ja tälleen keväällä, niin... Voiko sanoa, että 6 kertaa viikossa lämpiä. Just kahan tuossa muutamia viikkoja sitten tuota tuli pessään, niin ei oo mitäänkään. Areena on pari kertaa laitettu. Nyt siinä on tuo... Ostin niitä valurautaisia. Alkuperäisiä tähän, mutta helvetin kalliita, niin nyt on tuommoinen... Onko tää nyt pari vuotta ollut jo tuo... Lumivehkeitten, lumialueauran tuo verkkoterä, semmonen paksu. Siitä leikkasin palasen siihen ja heitin paikalleen. Hyvin on kestänyt, eikä ollut kallis. Aikanaan kun tuon lumitöitä tein paljon, jäi noita pätkiä ja palasia, niin niitä varmaan lopun elämään saa käyttää tässä arinna. Niin hyvin on kestänyt tää kiuas tässä nyt. Silloin muista lapsuusaikoina nuorena pojan loppina, niin oli aina näitä perinteisiä misaa ja kastoria ja harvia ja näitä laatikkokiukaita, missä oli vesisäiliö siinä sivussa. Ja tälleen kun lämmittää paljon sitä ja meneekö joka päivä, niin kyllä se silleen on, että ei ne montaa vuotta kestänyt, vaan se on aina tulipesä palo puhki. Tää on pelittänyt hyvin. Ei tarvi kyllä, kun tästä aika jättää tästä kiukasta, niin miettiin montaa kertaa, minkälaisen ostaa tilalle. Tätäkin kiukasta tehdään vielä
taitaa olla ihan samanlainen, mutta valmistaja on sinne vaihtunut. Tää on puulämpö, oli silloin mun mielestä sitä nykyisin narvivalmista. Sitähän en tiedä, onko siellä sitten materiaalivahvuudet vielä samoja, mutta tää jotenkin tää tulipesä, kun tää on semmonen pyöreän muotoinen nuo sivut. Et se ei ole laatikko, suorakaan ei ole laatikko tuo tulipesä. Mikä sen tekee, onko se sitten vai onko siellä vaan niin paksua rautaa sitten laitettu, että se kestää. Hyvin on kyllä kestä. Joo, se pallaa iloisesti siellä niin puolisen tuntia. Voi vähän reilu olla, niin ei kun saadaan rummauttamaan. Kahtoo mitä sitten. Kello on nyt 9:30, kun se on. Joo. 9:30 hujaakoilla kelloja. Saunassa tuli käytyä ja pyykit on kuivamassa ja iltapala on syöty. Taitaa alkaa olla nukkumaan menoa aika. Joo, tässä onkin 3 aikaa kun heräsin. Valissin tulloa tunteen. 18:30 tuntia kohti. Voisi sanoa, että väsyttää. Joo, tämmöistä ohjelmaa oli tänään ja kyllähän täällä tää tekemistä joka päivä riittää. Aina ei ole kaikkea samaa joka päivä, mutta vaihtelua. Jotta saa olla turroomassa koko ajan meneekin. Joo, huomenna sinne kaupunkiin vähän asioille. Ja siellä mennäänkin melkein huomenen päivä. Kahtoo joskus tää kerkeskö sitä lauantaina vähän tutkii sitä valmetin. Ainakin se hehkuttaa, kun se siellä joku kommentoikin, että kahtoo tuosta syöttöpumpusta, onko siellä öljyä. Elikkä tuossa mallissa on näissä, en oo varma. Vai siellä alle. Kahtoo, jos se on tarkistettavissa. Todennäköisesti ihan siellä ei oo varmaankaan. En tiedä. En oo ite kyllä ainakaan edes perehtynyt, enkä tutkinut, enkä tiennyt, että tuossakin ois. Erikseen voi sinne alle. Mut tämmöstä ohjelmaa oli tänään. Nyt meikäläinen lähtee kyllä unten maille. Palataan taas asiaan. Ei kun morjesta.